Voitaisiin aloittaa, eli jos teillä on nyt muistiinpanovälineet tai aiotte jotain tehdä, niin ottakaa esille. Eli jonkunlaista läsnäoloa suosittelen. Pitäisi tietää, mikä on elektroni, mikä olisi protoni ja mikä olisi neutroni. Muuten hommasta ei tule mitään. Ja mä kerron teille lyhyesti. Okei, jos ainetta pääsisi katsomaan läheltä, ja mehän voidaan niin tehdäkin, jos me vähän huijataan. Eli nyt mä laitoin tuohon hakuun, tuolla ylhäällä näkyy, siinä on alumiini, AFM, valitsen vaan metallin, koska nyt kiinnostaa meitä ehkä tällä kurssilla. AFM tarkoittaa Atomic Force Microscope, eli tällaista hyvin tarkkaa lähikuvaa. Se ei tarkalleen ottaen ole mikroskooppi, se on sellainen neula, millä tökitään näytettä. Ja sieltä näytteestä, kun laittaa sinne alumiinia ja lähtee tökkimään, niin se neula on hyvin hyvin pieni, niin kuin vanha levysoitin, se menee läpi sen näytteen tökkimällä alaspäin. Ja aina kun se neula menee tosi alas, niin tässä softassa se piirtää tumman alueen, ja aina kun se neula jää korkealle, niin se piirtää siitä vaaleaa aluetta. Mitä vaaleampi jälki, sitä korkeammalla se neula on. Atomi on niin pieni, että sitä ei voi silmällä tietenkään nähdä, eikä edes mikroskoopilla, mikä perustuu valon heijastumiseen. Atomi on niin pieni, että siitä valo ei heijastu, niin sitten tavallaan sellainen leikkimielinen asia, että jos ei pysty nähdä, niin mitä ihminen tekee, no sitten tunnustelee. Eli tässä on sama idea. Ei voi nähdä, pitää tunnustella. Se, että se atomi sieltä löytyy, niin sitten pitäisi tietää vielä, että okei, mistä se muodostuu. Ja nyt tällä kurssilla riittää tietää se, että siellä on protoneita ja siellä on elektroneita. Ja nyt tuolla lukee neutraali atomi. Ja tämmöinen neutraali tilanne ei kiinnosta meitä ihan niin paljon, kuin taas sitten semmoinen tilanne, jossa olisi selkeästi jotain liikaa. Vaikkapa tämmöinen tilanne. Eli jos mä lisään tänne liikaa elektroneja, tuonne tulee teksti, että se olisi miinusmerkkinen ioni. Voi käydä myös toisinpäin, että elektroneita on liian vähän. Aineella voi olla siis alkuperäinen tilanne, että se on neutraali. Ja sitten joku tulee ja ryöstää sieltä elektronin pois. Silloin siitä tulee positiivi. Ja tässä on nyt ensimmäinen asia, mikä pitää tietää. Eli mistä sähkövaraus muodostuu? Sähkövaraus muodostuu aina alkeisvarauksesta, eli yhdestä elektronista, tai sen puuttumisesta. Eli tämä on ensimmäinen asia, mikä täytyy tällä kurssilla tietää. Muuten menee pieleen. Jos tällä on sähkövaraus, niin se muodostuu siitä, että siellä on liikaa elektroneja tai liian vähän. Seuraava asia. Veto- ja poistovoimat. Eli nämä pitäisi tietää jo periaatteessa etukäteen. Liittyy oikeastaan teidän elämässä siihen, että te olette heilunut vaikkapa magneettien kanssa, niin sieltäkin saattaa jo olla tuttu semmoinen vähän niin kuin yleinen sääntö, että toi vastakkainen ominaisuus niin kuin saattaisi kiehtoa. Jos mulla on tämmöinen tilanne, että siellä olisi samaa varausta, mä voisin oikeastaan järjestää sellaisen tilanteen tähän. Eli tässä olisi tämmöinen laite, jossa on kuminauha tuolla. Se kuminauha pyörii moottorilla, se pyörii tuonne ylös. Tuolla ylhäällä niin se pääsee hankaamaan näihin rakenteisiin, kun toi pyörii tuossa tällä. Niin toi hankaus, me voidaan nyt sopia vaikka näin, että se olisi yksinkertaista, niin se irrottaa niitä elektroneja. Eli nyt tulee se ryöstelyhetki. Eli tuolta kuminauhasta irtoaa elektroneja, ja ne elektronit ei tykkää toisistaan. Samanmerkiset varaukset ei tykkää toisistaan. Ne lähtee ikään kuin jakautumaan tähän johdepalloon, ja tässä tulee käymään. Eli jos te hankaatte vaikka itseänne johonkin mattoon tai sohvaan, nyt te huomaatte, että simulaatiossa noin miinukset hakeutuu kauaksi toisistaan pikkuhiljaa. Ne ei liiku mitenkään hirveän nopeasti tässä simulaatiossa kuitenkin. Mun
tässä kuulassa niin käy täsmälleen sama juttu. Ja nyt tässä on tuolla hiuksina on sitten noi paperisuikaleet. Noin. Eli siellä nyt voitte kuvitella ne elektronit, mitkä lähti liikkeelle ja ne vaelteli kauaksi toisistaan niin kauan, että ne päätyi noihin paperisuikaleisiin. Poistovoima. Nämä ei siis tykkää toisistaan, jos siellä on sama merkki. Eli tänne tulisi poistovoimia. Mä vaihan tuohon nyt sitten tollaseen. Okei, tällä pääsee jo aika pitkälle tässä kurssin alussa. Et ymmärtää, että on olemassa miinuksia, on olemassa plussaa. Miinukset ei tykkää toisistaan, plussat ei tykkää toisistaan, plussa ja miinus tykkää toisistaan. Tähän mulla ei ole nyt valitettavasti demoa tähän, että joku tykkää toisista. Ei mennyt ihan putkeen toi mun piirtäminen, mutta mennään tuolla. Jos varaukset kulkee jostakin paikasta toiseen paikkaan, niin kyseessä on sähkövirta, mutta tällä kurssilla niin sähkövirtaa kuljettaa vain elektronit. Myöhemmin kurssilla niin siellä liikkuu kyllä yksittäisiä plussapalloja, mutta varsinainen sähkövirta niin hoituu aina sitten elektroneilla. Jos mennään niihin johdemateriaaliin, mitä me käytetään sähköopissa, niin nehän on sitten kuparia ja sieltä saattaa löytyä rautaa tai jotain, mitä lie. Tämä on terästä, mikä on tavallaan vähän niin kuin rautaa suurimmaksi osaksi. Niin sieltä löytyy aika isoja atomikokoja. Tarkoittaa sitä, että kuoria on paljon. Ja te tiedätte kemiasta, että kun kuoria on paljon, niin siellä saattaa olla sitten paljon niitä elektroneja siellä uloimmilla kuorilla. Ja niiden sähköinen vetovoima tuon ytimen kanssa käy sitten vähän niin kuin pieneksi, jolloin ne uloimmat elektronit voi liikkua kohtuu vapaasti. Eli jos ollaan kaukana ytimestä, niin se uloin elektroni saattaakin sieltä sitten ihan vaan lipsahtaa kaverille pyörimään. Eli jos se pyörii alun perin täällä, niin se helposti lipsahtaa toiselle puolelle pyörimään. Niin nämä on semmoisia tehokkaita varauksen kuljettajia, koska ne on niin löyhästi kiinni siinä atomissa. Eli jos on paljon vapaita ulkoelektroneja, niin se on hyvä johde. Se, miksi mä tänään puhun niin pitkään, johtuu siitä, että kun se, oliko se maanantain tunti jäi väliin, niin sitten yritän tänään puhua kahden tunnin edestä. Jos nyt olisi semmoinen tilanne, että laitaas tuohon vaikka vähän väriin. Olisi tämmöinen tilanne, että meillä olisi liikaa elektroneja tällä palikalla. Ja tällä palikalla olisi sitten päinvastainen ongelma, eli elektroneja puuttuisi. Yes. Siinä eturivissä kuvitellaan nyt, että kun kello on aika paljon ja Nealla olisi siinä älyttömän hyvät eväät siinä omalla paikalla. Siinä olisi kaikenlaista, olisi kaakauta ja karkkia ja ties mitä. Sitten Elias vähän katteli sitä sivusta, että ajaa, vai niin. Toisella olisi liikaa ja toiselta puuttus. Tilanne olisikin vähintäänkin jännittävä. Eli jännite. Kyllä, siellä se tuli. Noin puolet arvosti tätä tarinaa. Mutta tilanne on jännä. Ja jännäksen tekee vielä se, että luonnonilmiöt pyrkii tasoittamaan tämmöiset erot. Ja tämä pätee jokaisen fysiikan kurssiin. Jokaisen fysiikan kurssin, jokaisen kysymyksen oikea vastaus on periaatteessa aina sama. Epäjärjestys kasvaa. Tämä muuttuu vielä tyhmemmäksi tämä tarina. Siinä Jenna voisi vierestä seurata tilannetta, että jännää, koska jännitteen tunnus on uu. Jännite on myös, jos tuo tilanne olisi näin. Nyt se jännite on vain yhtä suuri. Eli myös tilanne, että toinen on neutraali ja toinen on negatiivinen, niin siinäkin on varausero. Huomioikaa, että se on varausero. Eli toi toteutuu. Ei tarvitse olla plus ja miinus, voi olla miinus ja ei niin miinus. Tämäkin olisi vielä jännite. Niin ottakaa huomioon tämä, nyt menee aika syvälliseksi. Nytkin olisi vielä jännää. Mutta nyt Jenna sanoi, että ei ole ihan niin jännää enää. Ei, nyt se jännite siellä on, mutta ei ole niin jännittävä tilanne.
Kirjaintunnus on U. Ja yksikkö V.